Mun nimi on Penttilän Kerkko, olen yrittäjänä Otoplug Oy:ssä ja hoidan päivittäin toimitusjohtajahommia täällä. Me ollaan tällä hetkellä meidän firman toimitiloissa Tampereella Linnanmaan kaupungin osassa. Otoplug maahantuo korkealaatuisia sairaalavälineitä. Meidän keihäänkärkenä on korva-, nenä- ja kurkkutautien tuotteet. Meillä on tuotteita myös gastroenterologiaan, plastiikkakirurgiaan ja perusterveydenhuoltoon. Käytännössä kaikki tuotteet, mitä me myymme, me tuomme maahan itse ja hoidamme niiden käyttökoulutuksen myös. Ja meillä on myös oma huolto-organisaatio olemassa. Otoplug työllistää 8 henkilöä tällä hetkellä. 1 kaveri Jyväskylässä ja 1 kaveri Oulussa, jotka ovat käytännössä koko ajan etänä. Otoplug-nimi on saanut alkunsa 2 sanasta: otologia, joka tarkoittaa korvaa ja on latinaa, ja plug, joka on englanniksi tulppa. Ja yrityksen ensimmäinen tuote oli korvakitti korvatulpat, joita alettiin maahan tuomaan Amerikasta vuonna 1983, niin siitä tämä nimi juontaa juurensa. Mun työpäivä vaihtelee hyvin paljon. Yleensä tuun 8 aikaan tänne toimistolle. Mun tehtäviin kuuluu niin henkilöstöasiat, juoksevat sopimusasiat, neuvottelut päämiesten kanssa, hieman tuotevalikoimaa katsominen, henkilökunnan opastaminen ja neuvominen ja teen ihan ostotilauksiakin. Ihan sellaista monipuolista työtä, mutta kyllä kaikista parasta on se, kun pääsee asiakkaiden kanssa tekemisiin.